Tervetuloa kaikille sekä tinssiläisille että tässä huoneessa olijoille tähän pitkäaikaisen kivun lääkkeettömän hoidon koulutukseen. Tosiaan mä teen väitöskirjaa tästä kivusta ja tosiaan toinen artikkeli on nyt ihan näillä näppäimillä julkaistaan, että kunhan yksi ohjaaja laittaa sinne merkintänsä, niin saadaan sitten sekin julkaista. Yksi julkaisu on nyt takana. Okei, mutta tervetuloa tähän. Tämä pitäisi olla sellainen käytännönläheinen koulutus ja nyt voit laittaa sen johdannon sitten. Tässä esityslistan, niin tässä tosiaan ensimmäisenä käyn vähän johdannossa kivun tämmöistä teoriaa. Sitten myöskin ihan kipupotilaan tutkimisesta kerron ja sitten näitä kyselyjä pari kappaletta voidaan katsoa tai näin, että sitten lääkkeetön kivunhoito on tietysti se tämän tavallaan luennon aihe ja siitä haluaisin sitten puhua vähän enemmälti. Ja kivun työkalupakki on tarkoitus käydä läpi ja vähän tehdä pieniä tehtäviä sitten. Kyllä. Ja meillä on myös potilastapaus sitten ja yhteenveto lopuksi sitten. No niin, seuraava. Ja sitten sun jälkeen mä vähän kerron sitten fysioterapian Meri on puolesta. sitten niin kertomassa vielä enemmän lääkkeettömästä. Yes. Tosiaan nykytiedon mukaan niin kivuun liittyy yleensä kuormittava elämäntapahtuma. Et sitten siinä niin kun yleensä kortisolitaso nousee. Ja nykytiedon mukaan just kortisolitaso voi olla pitkäänkin koholla sitten tästä pitkäaikaisesta stressistä. Esimerkiksi kun kipupotilaat saattaa keskimäärin 7 vuotta kärsiä kivusta, niin se voi olla esimerkiksi koholla niin kuin hyvin pitkään. Ja silloinhan se kortisoli on tavallaan tehoton stressaavissa tilanteissa ja sitten myöskin kortisolin tämmöisen ylieritykseen ja jatkuvaan eritykseen liittyy unettomuus ja sitten yleensä voi seurata kipua tai sitten toisinpäin, että kipu tulee ensin ja sitten unikin häiriintyy sitten, että ne on niin kuin kaksisuuntainen tämä asia sitten. No sitten mikä tahansa kipu, tämmöinen niin kuin reumakipu, ihan nivelrikkokipukin, sitten ihan tämmöinen vaikka IBS-tyyppinen vatsakipukin voi aiheuttaa tämmöistä keskushermoston herkistymistä. Ja tosiaan nykytieto on vahvasti sitä mieltä ja funktionaaliset magneettikuvaukset on mahdollistanut sen aivotutkimuksen siltä osin, että masennuksessa ja pitkäaikaisessa kivussa on osin samanlaiset muutokset keskushermoston alueella. Ja sitten myöskin masennus ja ahdistus ja unettomuus, niin ne on tämmöisiä usein niin kuin komorbiditeetteja, sanotaan, että liittyy siihen kipuun olennaisena osana ja olisi hyvä niin kuin seuloa niitä. Joskus on niin, että hoidetaan pelkästään kipua ja sitten nuo masennus, ahdistus ja unettomuus jää niin kuin sivuseikkana siellä olemaan ja sitten kipu ei parannekaan. No sitten tämä on myöskin aika merkittävä, mikä niin kuin perustuu sitten tavallaan tämä kivun työkalupakki olisi niin kuin, vastavaikuttaja tälle, että tulisi jotain muutakin ajattelemista, koska kipupotilaat usein ajattelee aika paljon sitä kipua ja sen tietää itsekin, että jos on kipua, niin sitten sitä ajattelee ja keskittyy että mistä se johtuu ja näin poispäin. Seuraava diakiitos. No sitten nykytieto on aika pitkällä tässäkin osoittanut, että tosiaan tämä suoliston mikrobiomi on suuressa merkityksessä niin kuin monille nykysairauksille. Ja näin on myös tässä kivussa. Eli että kun meillä on tosiaan nykyihmisillä on hyvin prosessoitu ruoka, niin sitten ja ehkä antibioottihoitojakin aloitti 90-luvulla aika herkin perustein, niin sitten nämä molemmat on vaikuttanut siihen, että nykyihmisellä on tämä mikrobiomi on niin kuin heikommassa kunnossa kuin sitten metsästäjäkeräilijällä oli, joka oli tavallaan luonnossa eli ja näin. Ja sitten se ajatellaan, että se on myös vaikuttamassa myös tähän kipuun, että sitten tosiaan miten sitä voisi sitten parantaa, niin on tietenkin lisätä kasvisten syöntiä, no se on tietysti ihan tiedossa oleva asia.
No sitten on nämä probiootit. Probiootit on esimerkiksi, niitä on esimerkiksi jogurtissa, on niin myöskin mehussa, kefirusmehu puuttuu tuosta, se on niin kuin probioottituote, ja sitten piimässä AB-piimä. No sitten tämmöinen tempe, niin kuin, ihan hapatettu soija, hapankaali, kimchi on hyvinkin muodikas kaalituote, niin hapatettu kiinankaali niin myöskin sisältää probiootteja, ja sitten kombucha, sokeruista teistä hapattamalla valmistettu juoma. Niitä löytyy valmiinakin, mutta netti on pullolla siis tämmöisiä niin kuin hapatusohjeita, että kesälomalla voisi ehkä harrastaa. Seuraavia. No sitten kipupotilas tietysti usein tulee lääkärin vastaanotolle suurin odotuksin ja usein meillä on kiire ja sitten ei ehditä oikein kohdata sitä kipupotilasta ja sen takia tuo tietysti pidempi aika, 45-60 minuuttia ensimmäisellä kerralla olisi suositus. Mutta jos tietenkin tulee myöskin lyhyemmälle ajalle, niin sitten voi varata sen pidemmän ajan sitten, jos haluaisi esimerkiksi tämmöistä kipusuunnitelmaa käydä läpi, niin ei se ole mahdollista lyhyessä ajassa. No sitten ihan normaali sairausanamneesi, niiden hoito, elämäntavat, myöskin psykososiaalinen ympäristö vaikuttaa ja kokemukset ja tämmöiset niin hyvin paljon siihen. Ja sitten tietysti toimintakykyä on hyvä arvioida, että jos joskus haetaan jotain etuuksia esimerkiksi, niin sitten toimintakyky on hyvin tärkeä kuvata sitten myöskin näissä lausunnoissa, koska muuten se jää aika, jos ei mitään niin radiologisia löydöksiä ole, niin sitten se jää niin kuin objektiiviset löydökset on niin kuin haastavia. Ja sitten tietenkin masennus, ahdistus ja unettomuuden kysely on hyvä tehdä etukäteen tai siinä vastaanotolla sitten. No, kipua voi niin kuin arvioida monilla tämmöisillä mittareilla. Ja tämä tietysti VAS on varmaan suosituin. Ja siinä sitten on myöskin, että jos on esimerkiksi lapsi tai ei ymmärrä noita numeroita eikä kuvioita, niin sitten voi kysyä myöskin verbaalisesti, verbal rating scale, että ei kipua, lievekipu ja kohtalainen kipu ja näin poispäin. Että on monia eri mittareita siihen kipuun. Ja sitä tietysti ainakin ensikäynnillä varmasti olisi hyvä katsoa, että mikä se VAS on, ja sitten myöhemmin voi esimerkiksi, jos aloittaa jonkun hoidon, niin potilas voi sanoa, että kipu ei ole lievittynyt ollenkaan, ja sitten jos katsotaan esimerkiksi se VAS, niin sitten se on kuitenkin pienentynyt, niin siinä tulee sellainen pystyvyyden tunne sekä lääkärille että potilaalle. No sitten voisi katsoa tuon selkäkanavaa, klikata sitä selkäkyselyä. Tässä on tämmöinen yksi mittari, mitä voisi käyttää selkäkivulle, joka on aika yleinen kivun syy, miksi tullaan vastaan. Pysyyköhän tää tuo Teamsissa vielä? Otahan tää toimii näin. Pieni hetki. Tää näkyy vielä täällä. Ajaa nyt eri näköistä. Noin. Nyt pitäisi näkyä sen Teamsin. Eli siitä sitten, jos klikkaat, eli vähän alennus. Mä siirrän tätä vähän pois. Noin siirräkkä. No? Onko se? Joo. Eli nyt sitten tässä on esimerkiksi, että ajattelin viimeksi kulunutta 2 viikkoa vastatessasi seuraaviin kysymyksiin. Selkäkipuni on säteillyt alaraajaan tai raajoihin, niin jossakin vaiheessa viimeksi kuluneen 2 viikon aikana, niin siihen esimerkiksi voisi ottaa samaa mieltä. On säteillyt. Minulla on ollut niska- ja hartiakipu jossakin vaiheessa viimeksi kuluneen 2 viikon aikana. Samaa mieltä on sekin ollut kipeä. No sitten olen kävellyt ainoastaan lyhyitä matkaa. No totta kai silloin matkat lyhenee, kun selkä on kipeä. Samaa mieltä. Pukeutumiseni on ollut tavallista hitaampaa myöskin, ja tähän varmasti on totta, että ihmiset sanoo, että ei pysty kumartua lähteä kenkiä jalkaan. No sitten tällaisessa kunnossa olevan henkilön ei oikeastaan ole turvallista olla edes fyysisesti aktiivinen tai harrastaa liikuntaa työskennellä, niin usein on näin, että se kipu kun on, niin sitten pelottaa lähteä liikkeelle. Kyllä. Olen usein ollut huolestunut tilanteesta. No kyllä, se huolettaa tietysti, että onko siellä joku syöpä esimerkiksi tai joku oikein halvautumisriski. Se on ehkä se ensimmäinen, mikä aikuisen mieleen tulee, kun tulee joku tämmöinen selkäkipu.
No sitten minusta tuntuu, että selkäkipuni on erittäin vaikea, eikä se tule koskaan paremmaksi. Tämäkin on, että se on vaikea uskoa, että tästä nyt, että kun, varsinkin jos otetaan kuvantamista, niin sitten jos siellä on nivelrikko löydöksiä magneettisessa näkyy tietenkin tarkemmin, niin tavallisessa röntgenkuvassa vähemmän 40-lläkin. Niin. Ja 20-lläkin nykyään voi olla prolapsia, sitten se voi olla joko oireiden tai sitten oireinen. Että joka tapauksessa, jos sieltä jotain löytyy, niin sitten se tavallaan tukee sitä, että se ei varmastikaan tule paremmaksi, että huonommaksi vaan. Yleisesti ottaen en ole nauttinut kaikista niistä asioista, joista yleensä nautin. Tämä on tietysti, että kipua estää nauttimista. Kuinka haittava selkäkipu se on ollut viimeksi kuluneen 2 viikon aikana, niin se on erittäin paljon haitannut. Työkyvytön olen. No sitten siellä on se, eli tässä tulee että tämmöinen kuitenkin ohje, että on korkean riskin potilas ja suositellaan, että hakeutuisi fysioterapian tai lääkärin vastaanotolle. Että esimerkiksi fysioterapeutin suora vastaanotto on tässä oikein mainio ensikosketus terveydenhuoltoon tai sitten lääkärin vastaanotolle. Mutta sitten myöskin voi sitten, jos potilas itse tekisi tämän kotona, niin hän voi tietysti tutustua ja klikata tuosta noita selkäohjeita. Että niistä voi olla sitten myöskin apua. Siellä on oikein hyviä ohjeita. Pääsee niin kuin itsekin alkuun sitten. Jaetaan nämä slaidit, niin sitten tallentaa itse. Anteeksi, tää vähän hyppäs. Ja sitten on myöskin neuropaattisen kivun kysely. Tässä on tämmöinen kipupiirros myöskin. Haluatko sä vaikka klikata sitä neuropaattisen kivun kyselyä nopeasti, niin ei käydä läpi sitä? Vai jätetäänkö tähän? Tämä on vähän vaikea. Okei, selvä. No niin, okei, selvä. Joo. Voi käydä katsoa sen. No tosiaan, että kipuun niin tämä lääkkeetön hoito on niin perusta. Ja moniammatillinen hoito, niin kuin meillä työterveyshuollossa, suomalaisessa työterveyshuollossa on ensiluokkainen, niin tämä on niin mainio tilanne tavallaan siltä osin, että meillä on niin kaikki mahdollisuudet hoitaa tätä moniammatillisesti, tätä kipua. Ja se on hyvin vaikuttavaa. Mutta tietenkin tässä, että kun potilas on tietysti oman kipunsa asiantuntija, niin sitten myöskin häntä kuunnellaan. Ja jos hän on hyvin vastentahtoinen, kenenkään muun kuin lääkärin vastaanotolla, niin sitten se on näin, että ei sitä voi ihmisiä niin kuin määrätä, mutta tietenkin, että aina voi suositella. Ja sitten voi suositella esimerkiksi tämmöistä lempeää liikuntaa, niin kuin tai chi, asahi, jooga, pilates ja qigong on tämmöisiä niin kuin ihan hyvin lempeitä liikuntoja, jotka voi parantaa sitä kipua. Mä ohjaan sitten Merin luo. Niin te puhutte sitten tunnin niin kuin vaikka lääkkeettömistä, niin tämä yhdistelmä on niin kuin tosi tehokas tähän kipuun. Ja sitten potilaat tosiaan, että joo, no ilman muuta. Ja tosiaan tämä mieleinen keskiraskas liikunta on tunnetusti oikein siis kipua ja masennusta, ahdistusta lievittävä, kun se on semmoista mieleistä, endorfiineja lisäävää ja 2-3 kertaa viikossa, niin kipu ja masennus estyy. Kiitos. Tässä on sitten linkkejä esimerkiksi tuossa Helena Mirandan kirjassa Ota kipu haltuun, niin on hyvin paljon tätä, mitä mäkin tässä kerron, niin vielä syvempää tietoa. Ja sitten on nämä mun luento, mistä saa niin suomenkielisen tekstityksen ja sitten on tuo julkaistu artikkeli. Kiitoksia.